Me ollaan kyllä varmaan ensimmäisiä koripallokulttuureja, jossa valmentajat roolitetaan noin selkeästi. Että taisi edelleen, kun käy katsomassa useampia muita pelejä, niin se päävalmentaja, se osaa kyllä kaiken. Mm. Meillä, meillä, on niin huono päävalmentaja, että se ei osannut kaikkea, että sen piti hakkea apua muilta. Ja sen, että, että, että kun, kun, jakaa näitä rooleja, niin, niin tuota, silloin on ehkä vähän helpompi seurata sitä kokonaisuutta. Että ei mun tarvitse olla se niinku tähti siellä taivaalla, että jos, jos mä oon vaan, vaan, se avaruus siellä taustalla, niin, niin silloin tähdet pääsee erikseen loistamaan.